Moikka! Tervetuloa takaisin kanavalle. Tänään tutustutaan yhteen hauskimmista ja pienimmistä maastoajoneuvoista, mitä Japanista on koskaan tullut. 2006 vuosimalli Mitsubishi Pajero Mini. Let's check it out! Mitsubishi Pajero Mini oli Mitsubishin vastaus kasvavaan kompaktien maastureiden kysyntään 90-luvun lopulla ja 2000-luvun alussa. Se julkaistiin alun perin vuonna 1994, mutta vuonna 1998 Mitsubishi julkaisi toisen mallisukupolven, jota valmistettiin pienten ulkoisten päivityksien kanssa aina vuoteen 2012 asti. Tää auto näyttää aivan pienoismallilta isosta Pajerosta. Ja se on ehkä just se pointti. Tää on kei-auto, eli se noudattaa Japanin tarkkoja säädöksiä moottorin koon ja auton mittojen suhteen. Mutta tän koon ei kannata antaa hämätä, koska tää on oikeesti todella suorituskykyinen auto näille spekseille. Ja se on yllättävän mukava ajaa. Vaikka auto on tosi korkea, niin tää jousitus on suhteellisen jämäkkä mutkissa. Se ei turhaan niiaile ja se ei hae missään töyssyissä tai mene niinku tien mukaan. Kun nyt kiihdetään 50 vauhtiin, niin saa mitään ongelmaa. Tarvitse vähän painassa kaasua ja nyt on 50 mittarissa. Yksi juttu mikä tässä autossa on todella outoa on se, että koska tää moottori on niin uskomattoman pieni, niin tää auto käy aika korkeilla kierroksilla. Heti kun painaa kaasua, niin tää laatikko pudottaa pienemmän vaihteen. Ja ehkä sen on pakkokin, koska vääntöä tässä on noin 90 newtonia. Pajero Minin sisusta on japanlaiseen tyyliin todella yksinkertainen, mutta toimiva. Kojelauta on pystysuora, näkyvyys erinomainen ja hallintalaitteet selkeitä. Autossa on 4 istumapaikkaa ja takapenkit kaatuu, jolloin tavaratilaa syntyy yllättävän paljon. Tämähän oikeasti ei ole mikään luksusauto, mutta se on rehellinen auto. Ja rehellisesti sanottuna, fiilis sitä ajaessa on enemmän niinku ois pienessä seikkailuautossa, eikä missään halpiskinnerissä. Pajero Mini on vain 3,4 metriä pitkä. Lyhyempi kuin Miata, mutta tuntuu pieneltä tankilta. Tää auto näyttää sille, että se on valmis vallottamaan vuoria. Ja mikä on hassuinta, niin se oikeesti pystyy siihen. Tää laatikon vaihdevälitys on niin matala, että tää menee niinku ihan mistä vaan mäestä ylös. Pajero Mini pysyy tiestä riippumatta vakaana, vaikka akseliväli onkin todella lyhyt. Ja maastossa, kun neliveto on päällä ja lyhyet ylityskulmat pelaavat, tää menee paikoista, jossa moni iso katumaasturi jäisi jumiin. Ja koska siinä on Pajeron oikeaa DNAta, se on oikeasti kykenevä, varsinkin G-luokan mittapuulla. Ajokokemus tällä Pajero Minillä on aika erilainen. Varsinkin ilman turboa, tai tosiaankaan on nopea auto. Tällä turbolla tää auto herää henkiin, mutta tää auto on kuitenkin täynnä luonnetta. Ohjaus on todella kevyt. Joustos on suhteellisen pomppuinen ja aika pintajäykkä. Mutta se on tosi hauska. Sä tunnet tän tienpinnan todella hyvin tästä. Mutta auto ei kuitenkaan vetele urien mukana, koska tää menee aika lailla urien niinku keskellä, koska tää on niin hemmetin kapea. Päivittäisessä ajossa Pajero Mini on supertaloudellinen. Kulutus voi olla 5-6 litraa sataselle. Huolto on yksinkertaista, etenkin 3G83 moottorille, jota käytettiin laajasti eri Mitsubishi-malleissa. Ja yksi juttu, mikä tässä autossa tosi paljon huvittaa, on tää epäsymmetriset taustapeilit.
Ja se epäsymmetrinen numero, koska tässä on 3 taustapeiliä. Tässä on ovipeilit ja tossa konepellillä on sitten yksi tommonen tosi pieni, vähän niinku karavaanaripeili. Mut se osoittaa suoraan tonne vasemman etupyörän viereen. Eli jos sä lähdet ajatella oikeesti jotain kunnon offroadia, niin sä voit tuolla peilin avulla ohjata sitä, missä se toinen rengas menee, että sä näet, että missä ne kivet oikeesti on siellä. Pajero Mini on saanut kulttimaineen Japanissa, ja nyt se alkaa näkyä myös esimerkiksi Yhdysvalloissa ja Euroopassa. Näitä nostetaan, niihin laitetaan maastorenkaita, kattotelineitä ja karjapuskureita. Moottoritiellä auton pieni moottori joutuu kovalle rasitukselle lyhyen välityksensä vuoksi. Kierrokset ovat 100 kilsan tuntinopeudessa jo yli 4000 kierrosta, joten pitkän matkan moottoritie kulkineeksi Mini Pajero ei oikein sovellu. Tää auto on helppo parkkeerata, helppo ajaa ja tää kerää huomiota enemmän kuin autot 10 kertaa sillä hinnalla. Autoa voi ajatella vähän niin kuin Suzuki Jimnyn hauskana pikkuserkkuna. Jos sä etsit tosi hauskaa, erilaista ja yllättävän pätevää, Mitsubishi Pajero Mini tarjoaa juuri sitä. Se ei ole tehokas, mutta se on täynnä persoonaa. Se ei ole iso, mutta se menee sinne, minne isot ei pääse. Ja mikä on tärkeintä, jokainen ajo tuntuu pieneltä seikkailulta. Kiitos kun katsoit videon. Ajaisiko sä just tällaisella pikkumaasturilla? Droppaa kommentti ja kerro minkälaisen vekottimen haluat, että mä käyn seuraavalla kerralla koeajamassa. Just tää auto on tällä hetkellä myydessä JDM Outletin sivulla ja mä jätän linkin tonne videon alle. Että voit käydä kattelemaan missä hinnoissa nää pyörii. Mä oon Modi ja kiitos kun katsoit videon. Ja hei, jos rivissä näkyy jotain autoa, mikä kiinnostaa nähdä, niin pistä kommenttia alas. Käydään kysyä JDM Outletilta, päästäänkö uudestaan koeajolle. Kiitos kun katsoit videon.